Huomenta! Moikku! Alli taas täällä. Ja tänään mä voin kertoa teille aika hauskan jutun. Eka tämmönen pikkujuttu mun kanavan nimestä. Ei hätää, mä vaihoin sen takas. Mutta se oli Adela. Ja Adela on mun 3. nimi ja mä halusin laittaa mun 3. nimen siihen sen takia, että mä voisin vaihtaa niinku mun nimen siihen. Mut sit mä ajattelin, että se ei ole ehkä niin luontaista aloittaa video silleen moikku! Adela taas täällä! Joten sen takia se on nyt Adela oli. Ja nyt mä vaihdan sen takas Aaluliveksi. Mut hei, pikku mainos. Menkää seuraa YouTubessa kanavaa nimeltä Victoria Otili. Se tarkoittaa Nikkerillä on oma YouTube-kanava. Mutta minkä takia mä halusin kuvata teille tänään maiden on aika hauska juttu. Nimittäin me lähdetään tänään lentokoneella matkalle Tšekkeihin ja vielä Prahaan. Kaikki johtuu siis siitä, että mä oon 4 tšekkiläinen, eli mun vaari on tšekkiläinen, joka tarkoittaa sitä, että me mennään mun vaarin veljen 80-vuotissynttäreille. Koska mä oon tehnyt tätä videota, mistä näkyy sen Tšekin lippu, niin se tarkoittaa siis sitä, että mä oon tšekkiläinen, tai 4 tšekkiläinen. Mä osaan jotain pari sanaa ja tälleen, ja nyt höpöttelystä pois, ja nyt kuvataan Get Ready With Me mun yllätysvieraan kanssa, joka tulee istumaan tuoliin. Ja voitte varmaan tuolin koosta arvailla, kuka tähän tulee istumaan. Meikin alle pitää laittaa tätä. Tämä laittaa naamarifaja. Sä olet silti tätä. Tylyri haluaa lähteä täällä. Ja mä oon nyt siinä vaiheessa. Moikka, mä oon Palvis. Adios. Adios, pinotset. Ja mä oon nyt siinä vaiheessa, että mulla on enää pelkkää maskara ja sitten mä olen valmis. Mä menen nyt aamupalalle, mutta me nähdään tätä pikkutyyppiä vasta sitten koulun jälkeen. Koska mä menen kouluun, mutta mä oon 2 tuntia. Mutta mä teen tänään siis vaan läksyä periaatteessa. Mä en kuvaa hirveästi. Mä piti nakata mun kynnet. Mäkin itse asiassa. Mä menen aamupalalle. Nähdään parin tunnin päästä. Tää ei oo mun kokkotavara. Rauhoitkaa. Mun matkalaukkojen hienot mun vaatteet. Täällä on vaan mun käsimatkatavarat. Ja tänne tulee esim. Ja sitten täällä on esim. Mun villavaatteet. Sen takia, koska siis siellä Prahassa on ollut kylmä. Niin sitten, koska mä olen niiden talvikauden kylmä. Niin mennään sinne. Niin, käykää tänne. Tänne tulee sit vielä jotain muutakin, mutta mä voin nyt näyttää teille haulin. Repusta löytyy. Repusta löytyy. Ohohohoho. Elosusta täältä löytyy matkatavaroita. Eli tämmönen memoriteli, mitä me ollaan tuonut perheen kokonaiseen. Sitten matka 4 suora. Tällainen miniversio, jos mun kolikot on pieniä, niin sitten on tällainen miniversio. Niin, tää tulee aina kokonaisen mukaan. Sitten täällä on matkashoppi. Tää on kyllä hippa auki. Tuolla on lukee, että mä en auki. Ja tää on valmiina, niin sitten pysyneet tässä. Ja sitten sovittelijana, tää on niinku minä matkalle tulossa, että mulla on putsissa sisäksi se lentokoneen niinku pöydän ja silleen. Ne on aika dirty. Sitten mennään tänne sisusreppuun. Eli täällä on nyt näitä mun kosmetiikat. Ja nää on tämmösiä rasvapurkkeja, mihin mä oon laittanut mun kaikki rasvat silleen. Sitten Meillä on täällä Nintendo. Tää on tämmöisessä matkajutussa ja se voit jatkossa niinku ottaa sen matkailun mukaan. Täällä on siis näitä pelikon tossa. Tää on meillä on Mario. Sitten meillä on Wonder. Ja sitten se semmonen kiertotaustainen, niin sitten meillä on Crash Bandicoot. Ja sitten meillä on täällä, tää on siis mulle, koska mä täällä ajoihin. Sitten täällä nää. Täällä taas silleen. Ja mä ajan Nikkeren kautta olen näissä Nintendolla. Sitten täällä on se itse peli. Tämä. Meillä on 4 peliä Nintendossa. Täällä on vielä tää Atra. Aina näyttää se sitten peli, mikä tää on. Eikä nyt kysy monta, mikä tää on. Tämä joku Super Mario Bros. U Deluxe. Joku Deluxe. Näin, tää saa kuulua kaikkea. Ja täällä on yksin käsiteltä nää tästä hirveästä alkanasta mukaan. Niin, joo. Mä täytyy ostaa tämmönen kotona varmaan puolueeksi, mitä jos mä otin sitten mä otin rahaa. Sitten mä ostin tämän pysyy turvassa. Sitten täällä on hiusharja. Mä olisin osannut tämän matala, kun mä haluaisin näin. Sitten täällä on, kun mä
mun iPadin, mitä on välinkuulokkeet. Ja puhelinkuulokkeet, ja lisääntäkuulokkeet. Mun pikkuiskolla on iPad, kun mä haluan olla sitten niin koska mä haluan sitä kasvattua. Ja sitten täällä on välinkuulokkeet, mä haluan muistaa, koska mä haluan. Ja on sitten tälleen. Sitten täällä on hammassuoja. Mä haluan tuon mun tonne. Sitten täällä on näistäksiä, tää on iskentää automaattiasia. Aapa. Tällainen. Sitten täällä on niin asia, mitä voi ilmestyä kannassa. Sitten täällä on lompsa. Ja täällä on mun ankkari. Ja sitten täällä on marit. Sitten täällä löytyy nurkkaa, se on muista pois ottaa vastaan. Ja sitten äkäriskut pilvaatteet, koska se on kyllä. Mä ajattelin, että mä haluaisin siellä. Sitten täällä löytyy, mistä puhuikin jo, iPadit, mutta tää on sitten mulle kouluta varten. Niin mä teen täällä kaikki kouluasetelmat. Siis näyttämistä. Aha. Ja sitten tää on kosketusnäyttöjen läpäri. Mä voin siis koskettaa näitä sitten toi. Ilta, mitä läpäri. Ja sitten täällä on vielä tämä. Täällä tulee mukaan. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei läheskään. Viikko, aivan oma viikko. Vaan tää on Tsekin sanasta. Mun piäs sanoa koulutukset kuitenkin. Niin, tuollahan Tsekin sanaa. Ja sitten kaikkea väreää tällaista. Mä menin tulla. Mä äitin ulkona ja sitten ja teet, mitä tääkin. Mä en muista mikä se on tässä. Onkohan täällä? Ja tori, sitten. Ja Maradona. Onko äiti kotona? Kide, Jakub. Ja Voitia. Kide ja Jakub. Missä on Jakub? Una on si. Ja. Hi on. Sitten täällä on. Mun tärkeimmät on. Jaksei ja Nuis. Jaksei Nuis. Sitten. Nuis Aulille. Mutta mun pitää ottaa mukaan näitä. Osa siinä vaikka saa niiden kanssa. Mutta se on ainut hauli. N-Y-T. Nyt. Tadaa. Eli täyttää näyttää tää mun fitti. Mun mielestä on mukavan näköinen. Niin mulla on taas niinku vain 40 minuuttia aikaa ennen kuin mun pikkuiskut tulee liikkeelle tyllyyli. Ja sitten mä ajan sitten varmaan niinku... En mä tiedä. En tiedä, kun mä oon tehnyt kaiken. Mä järjestelin tämänkin. Siis täällä nyt niinku, mä järjestelin tän kokonaan silleen, että tuolla pohjalle niinku käykosmetiikat, sitten se lähtee sille kokonaan. Niin. Mulla on niinku periaatteessa ole enää mitään tekemistä tehdä täällä. Mä oon tehnyt pilviset. Mulla ei niinku oo silleen mitään tekemistä. Meillä on paniikkikiire, koska meidän lento peruttiin. Me saatiin joku uusi lento, joka lähtee ihan kohta. Mä pitää kohta lähteä juoksemaan tää tulos. Tässä oli pieni draamankaari. Meidän lento peruttiin, niin sitten meidän piti lähteä kaikki omilla lennoilla ainakin ihan random paikkaa Eurooppaan. Mä sanoin sen jo. Ja sitten nyt me saatiin uudet lennot niin, että me päästään Pariisin kautta tsekkeihin. Eli tää onnistuu. Me päästäänkin lennolle. Okei, eli nyt on agenda. Eli Nikkeri. Mä oon kerron, että sun kanava nimi on Victoria Otilia. Menkää seuraamaan hänen kanavaan YouTubessa. Mut sun englanninkielinen. Mun. Koska mä puhun hyvin enkkua. Heppa! Kanavaa WhatsAppissa. Joo, niin. Nyt me tehdään semmonen homma. Eli me lähdetään tunnin kuluttua Helsingin-Vantaan lentokentälle. Kuuntelemme Helin tätä aikana. Sitten me lennetään sieltä Pariisiin ja Pariisista Prahaan. Me lähdetään niinku... 5 tuntia menee. Me lentoihin menee 5 tuntia, koska me lennot peruttiin, me mennään 2 lennolla. Päästään Pariisiin. Ja meidän serkut pääs onneksi samalle lennolle kuin me. Nyt me lähdetään. Eli mulla on Ugin kengät. Hei. Sitten tulee mun... Okei, sitten mulla on piikin takki. Sitten verkkarit, että mä näytin, ja sitten tää aivan ihana reppu. Ja siis mulla on Hinan paita. Wait. Sitten mulla on tämmöset Joukat handsit. Mulla on Ogit. Mä oon Real Uggs, tässä on True. Ja sitten on. Ja sitten mulla on tää takki. Matkaa. Sitten sä. No, mä oon Kariklen täkkistä, sulla on traumasti haasat. Ugit. Yes, joo. Näillä me mennään. Mikä seuraa mun WhatsApp-kanavaa? Mulla on varmaan 182. Victoria Otilia. YouTubessa on Victoria Otilia. Mulla on 50. Se on. Me ei sanoa se nimeä, koska sitten se paljastut sun oikein nimen. Mut nyt me ollaan lähdössä ja mä oon jossakin innoissani. Me mennään siis Pariisin kautta, niin tästä tulee ihan sikapitkä lento. Mut doesn't matter. Me tultiin hakee! Me tultiin hakee! Me ollaan nyt täällä lentokentällä ja nyt me katsotaan check-ingejä ja meidän serkut on vielä matkalla tänne
Katsotaan kerkeekö ne. Ja sitten meidän mummi, niin se on tuolla tekemässä sen omaa checkingia. Ja me päästään just nyt lennolle. Ja kohta meillä on taukotarkastus. Ja täällä me ollaan täällä kohdassa tekemässä check-ingia. MPt, tuolla lähdössä. Miksi on ryhmä jännittää? Tonne me ollaan kohta menossa viemään meidän tavaraturvatarkastukseen. Nikkeri, MPt. Sun kamera on rikki. Mä tiedän, MPt. Ei kun siinä on tänne suojakuori. MPt. Mä oon paras. Okei. Okay. Joo. Vähän jännittää. Mä lupasin kuvata teille lentokenttäfiilistä, niin nyt kuvataan teille lentokenttäfiilistä. Tultiin just tänne Pese käsiin. Fitcher! Tuolla mun mummi. Me tultiin tämmöiseen pizzeriapaikkaan ja meidän mummi ja äiti meni syömään johonkin salattipaikkaan ja niinku harmittaa, koska meidän mummi joutui johonkin eri lennolle ja se lento lähtee ihan kohta, koska siis me otettiin varata uudet lennot, koska meidän niinku lento peruttiin. Niin mennään Pariisin kautta, meidän mummi menee jostain Frankfurtista tai en mä tiedä, mutta jostain tällaisesta paikasta Sveitsissä. Ja mä en muista, koska sulla on joku, mä muista mikä paikan nimi se on, mutta me ollaan täällä nytten Nikkerit kuvaa. Ui! Ja meidän pizza tulee ihan kohta ja meidän lento lähti siis 4:30 ehkä. Ei kun 4. En mä tiedä, 14:30 eli 4:30. Ja kello on nyt ihan sika vähän vasta, niin meillä on aika aikaa. Ja meidän mummi osti 78, eli se on aika iso. 78, mikä se on? Meidän mummi osti 76 hajun. Joo, mä jännittää, koska mä oon tässä keskenään ja meidän laulu on tässä. Mä yritän pitää näistä kiinni koko ajan kyssineet. Mutta nyt me sit syödään. Mä kuulen. Hiljaus sulla tuli. Melkein. Niihin on Joy. Ai, katsokaa! Menser. Mut kyllä mäkin osaan iskän. Hei. Meidän tarkoituksena olisi käydä tuolla kaupassa ostamassa Pariisin lennolle karkkeja ja sipsejä ja sitten niinku silleen tai niinku Malmölle lennolle ja Prahan lennolle ja Pariisin lennolle jotain syötävää. Koska ne on yhteensä 6 tuntia lennot tai jotain. Niin tulee kestää tosi kauan. Meidän mummi lähti Frankfurtiin. Siitä on eri lento. Mä jännittää miten se lento menee, koska se meni eri lennolle ja se menee sen yksin, niin mä jännittää sen puolesta. Joo. Ai mitä? Mikä etää? Mikkeri! Me ollaan nyt Pariisissa, meidän mummi on nyt Zürichissä, Sveitsissä ja me ollaan Pariisissa ja nyt me päästiin Miten sun lento meni, Nikkeri? Siinä on joku hirveen action lady, joka aina kun mä laitan mun käden siihen, sen joku itse kynnenpalli siinä tälleen. Niin ostin siis Sudden Geneiron. Eli tän. Tässä on nyt, me ollaan taas lentokoneessa. Mikkeri. Ja minä ja meidän perhe. Ja me ajateltiin tuolta tällä matkalla niiden.
Olettiin pelattu matkalla Nintendoon. Joo. Tässä on meidän shakkapeli. Sä cheatasit. Niinpä. Sä et tiedä mitään. Ja nyt meidän kone lähtee nousuun. Ja täällä me saatiin vaihdettua paikat, koska täällä koneessa ei tule ketään kukaan niin kuin Marisista Prahaan. Mä en oo snäkkäriin hakea itsellemme ruokaa. Ja nyt tekee mun skincare. Ja mä sanon teille nyt tässä, että kiitos kun katsoitte ihan lentokenttävideon. Kiitos kun katsoitte lentokenttävideon. Jos tykkäsit tästä videosta, laita peukku pystyyn ja laita kanava tilaukseen, jos tätä teemistä. Ja me nähdään seuraavassa videossa, en tiedä koska tulee shortteja, varmaan tulee, mutta näkyllään. Tää matka ei ollut meidän osalta ihan täydellinen, sillä meidän äiti tuli kipeäksi täällä matkalla ja osa meistä tuli kipeäksi sitten, kun me päästiin takaisin Suomeen. Kun me lähdettiin Suomeen, niin me tajuttiin, että meidän serkut tulee eri lennolla kuin me. Ja sitten kun me päästiin Suomeen, niin siellä oli se joku ihme lakko. Ja sit niitä matkalaukkuja ei saanut sieltä ihan kunnolla. Sitten oli vielä semmonen juttu, että meidän serkut jäi sinne kentälle moneksi tunniksi jumiin, koska siellä oli joku pommiuhka ja jotain tällaista. Ja loput sieltä löytyi vaan paljon rahaa tai jotain sieltä Prahan lentokentältä. Ne pääsi kotiin vasta joskus yöllä 4 ja sitten me jouduttiin täällä Suomessa olemaan kotona vielä pari päivää, kun me tultiin kipeäksi siitä Prahan reissun ansiosta. Mutta tää onkin hyvä esimerkki siitä, että kaiken ei tarvitse aina mennä ihan putkeen. Kiitos kun katsoit tämän videon. Näkyillään!